Täysellä. Daddy, I miss you. Nyt rauhoitettu niitä. Ei se Vielä kaikki sanoo suosittu. Bonsky coping bashes. Älä mutemmo. So fun. So crunchy. Kukaan ei vieläkään joo. Just on tässä semmonen joku 5 minuutin semmonen odotellaan, että ihmiset tulee liveen. No hyper. Musta oli rampa, mä jäännyin tänne auton katolle, mä pystyn liikkumaan. Mä nelirajan halmaan ton. Stage 4. No, joo. Ei tarvitse pysähtyä rekkakuskit, kyllä mä vaan pärjään. Eikö on tää parkkialue? Tässä on tosi iso parkkialue. Oi. Kaaduin ja löin. Mä löin pahasti. It's not a smash until a pedestrian complains. Mä ajan tästä tälleen tästä lähtien. Mikä potte flippi. Kasper Hotel, tää oli tää Kasper Hotel. Kasperin hotelli. Saakeli. Mä vuhauttaa. Sä oot. Ui nyt. Mene itse elevatoriin nopeasti. Ja just niskat alas. Multi! Ja tää on Kasper Hotel. Cars that look expensive, but they're not expensive. Mä tiedän. Okei, minkälainen? Kattoko kukaan vieläkään? Ei. Miten miksi? Mä jäin tähän. Levitin mun kädet. Levitä sun kädet. Eikö mitä muuta voi levittää? Levi Ackerman. Testoidit. Ai. Mitä nyt? That wasn't your fault. I'm sure I heard you honk. Eihän toi oo auki. Ei oo. Ever bonk a bike rack? Taisi auto jarruttaa sun takia. Se oli hieno. Mä
kun tulee aina. Ei, liven tätä. Eikö sun toi helikopteri? Mä tein just bottleflip. Katsoks sun liveä ja se kukaan ikin? It feels like this spot is your happy place. So much shredding going down. Ai yksi kattaa. Oot sä varma, et se ei oo mä? Mä oon ollut sun lisäksi. Ah. Kopin. Okay. Mä menen Orbiin. Orvon lausutaan. Etät sen live. Etät sen liven siihen. Joo. Mä pitäis liikeä tästä livestä paljon. Tuli on koneella tähän ja sitten autoklikkeri. Autoklikkeri. No, Ei sulle pakko. Niin. Ai se on suoraan kyllä. Mä en mennyt syömään. Urat revitans. Jos mun treenitä. I love your approach to testing pedestrians' reflexes. Tää vähän bugaa. Tää bugaa tää peli. Oo sitten. Se on botti. Varmaan sen takia, kun sä oot semmonen botti. Ei, älä Sen vete. Mark your mile fun fact. Sä oot vähän sun femboy. Legend has it that the old dogleg bowl in the mile is watertight. Mä luulin hetken, että sä oikeesti olit siinä taksissa. Se voi olla niin yksiviihinen. Sä ajattelin, että sä olisit tullut sinne. Ok. Ai. Miksi se seinällä pystyy reilaamaan? Koska tonne niinku spawnattuu niin lähellä. Se tulee aika nopea. Mitä nyt tapahtuu? Oh. Joku oli pysäköinyt rekkaan, se on mun tiellä. Mut lensi toi vitu skeittilauta. Suoraan siihen rokkapelti. Mä lensin
Vitsi kun mä en ländää näitä hyppyjä. Testolintu! Mitä se Geraldin kunniaksi? Ei. Geraldin. Se on Geralt. Molecular redistribution in full effect. Geralt! Pumping clean. Eipä ollut. Enää clean. Swin. Swin on Clean hop on skate, it's free. Lentolento. Kottaa. No, miten mä katon sen? Mitä mut? Oh hell no. Eppa! Huo! Olen jumalaten ilmestys. Mulla on jumalaten ilmestys. Se veri bingo. Hangami G-Day. Ei! Nyt lähtee silmät kiinni. Ei lähdekään. Silmät kiinni. Oho. Mun skeittää vähän perässä. Mä ensin jatkaa tästä YouTube-videosta. Pärinästä. Oho, tipui. Tumma mies pelottelee. Ai tumma mies pelottelee. Mitä mä... Makeflux. Ei! Se oli niin lähellä. Pelaan pleikkarilla. Pelaatko näpeyksellä? Onks toi joku kysymys? No pelaan mä näpittelen mun näppejä. Mulla ei oo kysymys. En pelaa näpyksellä. Onko se chatissa niin joku Häntä on chattelintu? kovalla. Pitää vähän vähentää ääniä nopea. Ei noin ainakaan. Minä olen isoin lintu. Pistää vaikka 57% tuohon. Lisää 10. Eikö se olekin hauska? Ei. Mä en jaksa vetää Trippilintu.
Trippelintu. Alfa-lintu. Be careful. Lipitys. Session marker Alpha. Vedänkö mä yhdistän mun homokäyttäjä? Eikö siis toi YouTube? Alfa-lipitystä. Mä katson YouTube Shortsit, eikö siis TikTokit? Aion nyt yhdistää tähän TikTokiin, niin sit YouTube Short täällä tässä. Ihan perus. Perus. Aion pistää sinua. Okei. Aion pistää sinua vaan pienen liikelle. Mitä muut? Vaikka sen. Oho. Kaikki kuuli koko. Kaikki kuuli ehkä vaan mä. Oho. Yritä uudelleen. Mennä uudelleen Vesaan kakalle. Tykkään. Mitä? Tykkään kakalla pönttöön. Hei, joo, pottaa äijä. Äijä, kun siis mulla on Kato vessapönttö. Aapokin. Aapo. Mitä? Aapo. Ai Aapo joidas. Joo, ai saakeli. Ei, mulla tuli blue. Mitä tuli? Ei. Aavi! Nyt on QR-koodi skanna. Tunnen tällä. Kiitos. Kiitos. Hei, ei tullut, kato, ei tullut. Mitä tulee? Eli kirjautuneena. No niin, tää on kirjautunut. Ei noin ehkä. Ai ei noin chatis vai? Ei no, joo. Aha. Fin Tower 26. Low peak. Ai. Oho. Ja me vaihdetaan suuntaa. Holy peak fixture. Oi saakeli, mä käyn liikaa. Red Wheat tuli. Mikä levy oot? No kun mä en siis päässyt pelissä hirveen pitkäaikaisesti eteenpäin. Niin mä en oo hirveen iso levy. Riippuu mistä... Katsotaan. No vitonen täällä ekas pankissa. En mä tiedä oikein. En oo hirveen pitkällä kun en mä oikein tehnyt näitä. Mitkä ei. Hyvä. Hyvää työtä äijä. No niillä on ihan normaalia lentää se hittiin lintu. Ui. Mitä mä selvitin? Battle flip. Battle flip. Miks sä hyppäät jonnekin alas? Toi ei oo testolintu. Vitsi kun mä yritän testolinnuttaa ton alfalinnun ja sit se liityttää Se on jotain... Alfalintu lipitystä! Jarruta äijä! Yes! Mä legit... Apua on varmaan kyllä, että ne on maukkaas. Oi! Mennä. Okei. Hei, tuu pelaan Forttiin sit, ei kun... Tuu sinne futikseen. Pillero riittyi. Mitä Ville? Joo, ehkä tämä ei nyt oikeesti parata sitä. Ui saakeli! Ja sen kuollaan sen. Nyt tapahtui incidentti, mä tipuin. Oi, mä kysysin. Oi. Ai hittasit se kolmannen taueri. Tää on yks teepaus vaan tää. Mä hittasin kolmannen toweri. Kato lentokone. Kato lentokone. Mitä mun tyyppi twiikkaa? Eikä oo mitään. Se on TikTok. Ei mä nyt mennä YouTubeen. Kato nyt mitä Aursa. Mä en mistä tätä pettipoikaa. No en mä tiedä, missä mä kysyn sieltä, tuutko vai et? Tänä.
Ok, se meidän pitää lisää se puhetta. No, mennään tuohon 3 Mennään puolelle. Missä ei se oo? Mä löysin. Mä löysin. Vitsin bottia. Älä vakalta. Petten pitäis rauhoittua. Petti strippari tuli. Pitäis rauhoittua. Mulla on pari syytä, miksi sen pitäis rauhoittua. Kerro. Pitäisikö mun lisää teet sinne uuteen, mistä ne puhuu? Ai sinne Discord-servulla. Niin. Uuteen Leivoslandia. Tosin siellä ei oo mysteerejä. Mut ei ne puhu Miksi? sitä kaikkea. Niillä on biitti. Miksi? Ai ne vihaa mysteerejä. Ja Draama. mysteeristä munkkia. Discord-draama, vitun Discord. Petti, sä Ai jaa. oot tällä hetkellä julki yhdelle ihmiselle mulle. Täällä Discordissa oli parhaimmillaan joku 4 ihmistä katsomassa samaan aikaan. Discordissa oli 4 katsojaa. Niin. On this one. Should be kind of easy. Tänään päätetään. And go. Nyt time to kyss. Time to do a little kyss. Oh shit. Mä lennään, mä levitetään. Pelataan vähän skeittiä. Voiko sitä pelaa multiplayerissa? Joo voi. Se on pelkkä multiplayeri. You over. Sä ei vedä tätä popsuuttia, ei. Äijä, mä lähden nyt vähän tutkimaan katuja. Tulee katujen kuningas. Okei. Sellaista. Oho, mä kaadun. kun teitä on hahmoa, mä olin silleen, että ei naamakarvoja. Ja sit mä olin silleen, että tietenkin isoin perse, mitä pystyy ottaa. Se on niinku täydellinen. Nyt Roe. Tää yksi keittää 3 jalalla. Mitä? Käyttääkö se sen 3? Sitä 3 jalkaa. Joo. Se on keisari. Go again. Sä tiedät kyllä miten mut beitataan. En tiedä. Mä tuin tässä liian kauas. Mä en tiedä miten se. Oho. Oi, kutittaa nenäreikää. Niin. Sehän ne kaikki sanoo. Kutitti nenäreikää. Niinhän ne kaikki sanoo. Samuel! Sitten jos joku joinaa, niin tehdään silleen, että welcome, sit saadaan se username, niin se ei voi lähteä. Nyt rappeli. Mikä sen streamin nimi on? En mä edes tiedä, mutta... Tän streamin nimi on 12V mennään mut sunkaan VCC. Tää mun uuden musiikki-idea. Et sä tiedä, että Kappe tekee musiikkia. Ai jaa. En. Sari vaan. Mä kuuntelen Spotifysta, täällä Spotifysta kuuntelen Koiviston kylä keisari. Mikä se Kalsari Kalle? Kalsari Kalle. Ei mut William. William! Se yksi suosituin biisi on Mulla on huudit, mulla on huudit. Mitä? Kuinka paljon katselukertaa? Joo. Kuuntelemiskertaa? Kuinka monta kuuntelemiskertaa? 24. Nyt on vaikea piittää toisin. Eikö se oo? Kyllä on. Ai jää. Jää Brodla. Mitä homma. Sisällön luojan pitää olla vähintään 18-vuotias. Mä ei pelota, mä oon gangsteri.
Mun pitää lähteä kohta treeneihin. Käpellä. Joo, ei oo. Joo, mihin te ruumis? Mitäs sit tekis? Tappas. Ihmisiä. Käppäs viemässä ruokaa. Kudea, mekin tappas ihmistä. Villakore. Mikä Villekora? Villakore. Sigma. Osittain. Se tuo mun Blue Lock esitelmän. Niin sit se on se... Papante. ja. Time for Se tuo another mun go. Blue Lock esitelmä. Mä nyt tekee kotona uuden. Onko rikas? Se Karri kysyi siellä liikatunnilla, tykkäsit se futasta ja mä oon silleen joo, ei herkullista ja sitten sit se kertoo mitä se tarkoittaa. Niistä oot huutamaan. Silleen. No niinkö se tarkoitti jotain miestä, mikä esittää naista, että se saa... Niin, että... Ja sit Että se... se saa mies. Rode vaihtaa jonkun Miten tykkääkö se footballista? Se tykkää syödä jos palloja. jokai- Se ei tykkää syödä futispalloja. Sä tykkäät footballista. Mä tykkään Kaiseri. Sama. Mulla meni mä teen kapelle Mun tänään. pitää mennä syömään, guys! Moi Ei pidä Pelva. mennä. Peppa! Mulla on suopioissa, ei moi. Mä tuon kohta! Mulla on pistoli taskussa, sori. Niska mitä? Ai hyvä. Mitä? Miska täällä on TikTok live. Sit mä pelaan täällä kahden huumedealerin kanssa. Ja sä otettele. Mitä mä sain su? Allah. Arvaa mitä mä sain susta. Arvaa mitä mä sain. Mä kyllä näin, se ei se sohva. Mä sain sohvan. Ei toi on niin hyvä. Mä sain epikin. Mä en tota epikkiä halunnut. Mä haluun epikin, mä haluun ton takin, mä haluun paidan äijä. Mä haluun gambler tällä paidalla. Mä haluun saada paidan jeet, mä haluun paidalla päästä jeet, tanssimaan, riehumaan jeet. Yes, mä sain sen, let's go, mä oon Avinamin poika. Topping off the look with a tasty top. Mä oon Nice. 12 V, mä menin mun äidin kaaleeseen ja sit mä menin Duun karvoin, jee, No mä lopetan tän striimin noin. Odota hetki. Nyt loppuu live ja nyt lähtee YouTube-shortteihin. Dynaamiset tehosteet. Hei, söit sä ikin sitä ruokaa? Ok. Ol. Ei helvet. Mä haluun nähdä kaikki kohokohat.